Tervetuloa Xikon maailmaan. Hän on 14-vuotias ja elää kehitysmaassa. Xikolla on yksi haave. Hän haluaisi päästä kouluun. Vammaisen lapsen mahdollisuudet ovat kuitenkin heikot. Onneksi sinä voit auttaa. Kehitysmaissa vain 3 vammaista lasta 100 pääsee kouluun. Testaa osoitteessa tasaus.fi, kuinka sinulle kävisi. Jokaisella sentillä todellakin on merkitystä. Mä, jos kuka tiedän.